tuli käyty fantasiapeleissä ja ostettu tämmönen. Ja tää on tämmönen teemapakka. Kuten tostakin näkyy. Ja tässä on 59 korttia ja säännöt yömmäs. Joo, eiköhän siinä tarpeeksi sitä pakettia, niin avaan tän nytten. Ja se maksoi 12,70. Joo, eli siellä mukaan tuli tämmönen sääntökirja. Sitten tämmösiä. Sitten siellä oli tää toinen pelialusta. Jota mä en nyt tän enempää rupea availemaan, mut. Ja sit ite nää kaikki kortit. Ja mulla on ennestään ollut, kerran ostin tämmösen yhden teemapakan. Niin mä oletan, että täälläkin on silleen, että täällä on muutama kortti samoja. Kun siinäkin oli. Joo, elikkä mä sain tämmöset kortit.
Joo, elikkä noi tommoset. Mitä saksat tunkin ne tänne. Nodi näyttää, että näistä nämä kaksi korttia, niin nämä on kaksipuolisia. Toisella puolella on tämmönen kiiltävä ja toisella puolella on normaali.